katsot nyt siirry jälleen taas tuonne Münchenin olympialaisiin. Siellä juuri on selostajamme Paavo Koponen. Olepa hyvä. Niin, hyvät katselijat. Täällä ollaan Münchenin olympialaisissa. Tunnelma on todella tiivis. Se ikään kuin porautuu ihmisen alitajuntaan, sytyttäen meissä riehuvan olympiahurmoksen. Puseltaan tipan milloin silmästä, milloin pipetistä. Ei ole täällä jälkeäkään Kuusamon kairojen ja kurujen iättämistä rauhasta, ei. Tämä on kaikkien kansojen hirveä hornan kattila. Ja mieleen tulee eittämättömästi Pythagoraan sanat, että kappale menettää painostaan niin paljon kuin sen syrjäyttämä vesimäärä painaa. Jaha, parasta aikaa tapahtuu kentällä joka puolella. Tuolla juuri 7000 juoksijat valmistautuvat. Olisipa nyt Susikalle paikalla. Helppohan tommoista tasaista juosta. Mutta ikään kuin vastapainona tälle kaikille näen silmissäni Kuusamon jykkäät korvet. Ja Susikalle lykkimässä hirveätä vauhtia läpi nietosta. No niin, laukaus pamahti. Aivan Susikalle näköinen mies ampaisee kärkeen. Toisena jonossa on mies, joka ei ole yhtään Susikalle näköinen. Taitaa olla joku ulkolainen, koska ei siellä tippaakaan Susikallen jäyhiä perisuomalaisia piirteitä. Piirteitä, jotka ei ehdottomina piirtyvät silmiini Kuusamon kiveliäilmä. Kuutteet taustaa vasta. Ovat valinneet pojat helpon lajin. Kun on kengissä piikit. Toista se on lipsuvilla suksilla taistella isänmaa voiton puolesta. Ja tuolla on menossa seiväshyppy. Seiväshyppäjistä mainittakoon Susikalle, joka oli pikkupoikan hyppäsi metri 20 pelkällä suksisauvalla. Sauva oli vaan rottiinkia. Ai ai, Susikalle ei ole hyppäämässä ja se on vahinko. Sillä Susikalle hän hyppää 5,5 metriä sukset jalassa. Hyppäimäistön. Mutta se on miesten lajase. No joo. Tennistä ei olympialaisissa ole paha juttu, sillä Susikalle hakkaa tenniksessä kenet hyvänsä koska tahansa. Vaikka polvilla pelaten ja virsikirjalla lyödän. Ei, tähän kääntää vielä sivua sinne lyönnin lomassa. No niin. On oikeastaan mukavaa, kun saadaan tänne joku kilpailija. Saamme häntä haastatella hiukan näistä kisapaikan tunnelmista. Ja kilpailijaksi olen valinnut hiihtokilpailijan. Tämän hiihtäjän nimi on Susikalle. Siinähän seisoo sukset jalassa, valmiina uusiin ulotkoihin. Niin, Susikalle, millainen on mielestäsi tunnelma? Seiväs hyppy paikalla.